Jos luovuttaa sulle tällainen laite, jos voit ottaa vastaan tällaisen. Ottaako tonne päin, jos siitä kiinni ja kättä näin? Katse kameraa vielä, hyvä, kiitos. Voihan sinne lisää vaan ottaa. Viivi, tuossa. Ne on vaan niin rumia nuo jätkät. Syksyllä tuli sillä tavalla, julkaistiin tuossa Facebookissa silloin aikanaan kirjoitti Aamulehdessä pikkupojan kirjoitus, että missä se kertoi tästä, että oli se pelkää kouluun ja tälleen. Siitä tuli sitten idea Vuopio, jonka ehdotti, että lähdetäänkö kiertämään kouluja. Ja sitten lähdettiin kiertämään ja se sai yllättävän hyvän vastaan. Oppilaat sai tutustua moottoripyöriin ja me käytiin pitämässä 2-3 lyhyttä puheenvuoroa. Sitten siellä oli taikuri esiintymässä ja tällaista. Ja nyt tämä kevät on täysin täynnä, että mennään alkaa ensi viikolla ja sitten kierretään aina tuohon koulujen sulkemiseen asti, että ajetaan aina Ouluun ja Kajaaniin, niin täältä mennään sille. Sehän on siinä mielessä tietysti tärkeä juttu, että on todettu sellainen, että esimerkiksi monissa perhesurmissa siellä on taustalla nimenomaan koulutuksesta, että ne, ketkä sitten lähtee tekemään tämmöisiä epätoivon tekoja, niin ei ne montakaan kertaa ole niitä sellaisia 2-metrisiä hampaattomia, vaan ne on niitä, jotka on kärsinyt tuossa. Ja sitten jossain vaiheessa tulee se sellainen, mikä on ja silloin ja sitten lähdetään tekemään tekoja. Tavallaan pyritään vaikuttaa siihen. Kyllä mä uskon, että jokaisella, itselläkin on kokemusta sekä kiusaajana että kiusattuna tuosta näistä. Niin siinä mielessä tämä on hyvin, että tämä on tavoittanut ja yhdistänyt motoristeja yli rajojen ja halutaan olla sitten hyvän asian puolesta liikkeellä. Se on tosi hienoa. Se on hyvä silleen, että jos sä voit omalta osaltasi olla nostamassa sitä vaikka paitaa pitämällä, niin, joo, niin silloin kaikki voittaa tässä asiassa. Se on tosi hyvä, että puhuttu sen puolesta, koska teitä varmaan kuitenkin pidetään sellaisena kovina jättinä. Ja sitten varmaan. Ja sitten teillä on hienot moottoripyörät ja muuta, ja sitten käytetään muun muassa sen puolesta, että tämä on kiusattuus. Sillä on vaikutusta enemmän kuin monen muun puheenvuorolla. Poliitikko menee sillä on samaa vaikutusta. Ehkä se on niin, että tietoahan on tietysti sillä, niin pyritään oikeasti tällä saamaan huomiota tällä asialla. Ja samalla haastetaan tietysti kaikki muutkin isät ja äidit ja toimijat. Niin se on asia on yhteinen, että kaikki on isiä ja kaikki on äidit. Kaikki on jonkun poikia. Hienoa. Kahvia saa tuosta, jos maistuu. Tässä on kuinka kiireinen aikataulu on, mutta nyt meillä taitaa olla. Joo. Meidän aika käy. Okei. Me toivotetaan sitten tämän meidän kerhon ja sitten myös tuon motoristin koulukiusaamista kampanjan puolesta niin hyvää kevättä kaikille ja voimia. Samoin. Kiitos paljon. Kiitoksia. Me viedään teidän sanomaan. Joo.